yrittäjä on vähän samanlainen kuin joku Michelangelo. Hän näkee kiven kappaleen ja hän rupeaa miettimään, että mitä tästä saisi. No meidän alallahan on ongelmana se, että uusien tuotteiden markkinoille tulo on hyvin hidas prosessi. Tosin sen täytyykin olla hidas prosessi, koska siinä on, jos meidän tuotteet feilaa tuolla, niin sitten talot kaatuu. Etu täytyy syntyä rakennuttajalle, arkkitehdille, suunnittelutoimistolle, elementtitehtaalle ja rakentajalle. Kaikkien täytyy jollakin tavalla tästä hyötyä. And if you don't keep up these things, you will lose this game sooner or later. Vesijärven Päijänteen luonnon kauniin vesistöreitin eteläpäässä sijaitseva lahti on kasvanut amerikkalaisella vauhdilla. In the 1960s, Finland is experiencing major changes as agriculture can no longer give a livelihood and urbanization increases. A growing urban population is in need of housing. Lahdessa rakentajat kertovat, että elementtitaloilla saavutetaan jo nyt huomattavia säästöjä. Jos on rakentajilla kiirettä, niin vielä tulisempi kiire on niillä miehillä ja autoilla, jotka huolehtivat siitä, että työläisillä on aina riittävästi rakennustarvikkeita käden ulottuvilla. Born and raised in the village of Kuoppala in central Finland, Jalo Paananen is a commercial institute graduate who sells steel and mineral wool to constructors. The young man of 24 years identifies a demand in the market. There is a need for a steel support connector used in precast building. The solution is named the tie. Sillä tavalla me ruvettiin rakentelemaan sitten tuonne Lahden esikaupunkiin yhteen karjalaisen vaikon navettaan, neljän lehmän navettaan sitten tämmöistä yhden miehen hitsaamoa ensiksi. Se oli semmoisen navetan vintillä ja me tehtiin näitä. Sitten alakerras hitsattiin. Semmoisesta luukusta tiputettiin tavarat alas. Ansas on betoni julkisivuelementin ripustusosa, jossa tällainen ulkokuori ripustetaan sisäkuoreen. Se on vanhaa insinöörikieltä. Ansas kuva on ristikko. Ansasta ei muualla siihen aikaan käytetty. Niitä valmistettiin työmaalla, voi sanoa, melkein polven päällä vääntämällä. In 1965, Jalo Paananen decides to become an entrepreneur. The company gets a rather funny name, Teräs Peikko, the Finnish name for steel troll. In the beginning, there are only a few employees and the business is conducted from the home kitchen table. Ensin se oli meidän Otavantien kaksion, pienen kaksion hyllyssä kaksi mappia, ja eikä siitä näkynyt yhtään sen enempää, mutta sitten alkoi tulla jo puheluitakin. Kun syntyi toinen lapsi, niin se muuttukin vähän hankalaksi, että se ei ollut ihan helppoa. The following year, the new company becomes a full-time job, as Teräs Peikko relocates in an industrial hall with 15 employees. But the troll company is still strongly present in the entrepreneur's home. Peikko meillä on ollut ruokapöydän ympärillä. Se on ollut kuudes perheen jäsen. Liiketoiminta, kaupan tekeminen, myyminen, asiakkaiden palveleminen, tämmöiset asiat. Eli sanotaan, että siinä pöydässä istuu aika usein asiakas. 1974 meillä oli jo 3000 neliötä teollisuustilaa. Kohtuullisen mukava konttori, ruokala, väestösuoja ja noin 1500 neliötä kylmää varastoa nosturin alla. Että se oli jo silloin ihan tuollainen kelpo teollinen laitos. By the mid-1970s, the limited partnership becomes a limited company.
Competition is hard in construction business, and Jalapananen looks for a supplementary business. No, jos ihan tunnustan jälkeenpäin, eli Peikko oli 74-78 pikkusen johtamisessa tuuliajolla. As the company founder concentrates on new endeavors, electrical engineer Seppo Jaakkola is recruited to develop the company's basic business. Tajusin, että siinä on todella hieno liikeidea ja valtava potentiaali siinä tuotteistossa. Mutta se oli muutamien hyvien ideoiden varassa ja sitten sieltä puuttu sellainen jotenkin tänä päivänä hyvin tarpeellinen tuotteistoon liittyvä tällainen tukitoiminta, eli että miten tuotetta käytetään ja miten se suunnitellaan siihen asiakkaan prosessiin soveltuvaksi. Ja silloin luotiin Peikolla niin kuin ne fundamentit, jonka perusteella se on nyt päässyt sitten tähän, missä se on. Luotiin laatujärjestelmät, ensimmäiset laatujärjestelmät, ja luotiin siihen myös tuotekehityspuoli. Eli otettiin insinööriosaaminen omiin käsiin. In the early 1980s, construction in Finland grows at an unprecedented speed. Teräs Peikko is doing well, and clients become more demanding. Messuillakin niin asiakkaiden ensimmäinen kysymys on yleensä ollut se, että mitä uutta teillä nyt on. Ja se loi kyllä aika paljon paineita siihen, että jotain uutta pitäisi aina niin kuin olla. The company develops a new bolt connection to help construct foundations. But the owner is not immediately supportive of the idea. Ja lisäsin sitten, että saanko mä yhden ennusteen antaa kuitenkin. Tämä Suomen rakennusteollisuus on niin konservatiivista, että on toivottoman pitkä polku, että se hyväksytään markkinoille. Ja mä olen aina onnellinen siitä, että olen ollut täysin väärässä. Se suorastaan nielaistiin se idea käyttöön. In the mid-1980s, an industry professional Jorma Chickling is appointed CEO. Under his supervision, Teräs Peikko now makes an innovation, the delta beam. No, tämä delta läksi siitä, että me Jalon kanssa tehtiin niin kuin fläppitaululle listaa Peikon tuotekehitysalueista. Ja mä menin ja kirjoitin sinne liittopalkki. Se saattoi olla kolmas tai neljäs ideapalaveri, jossa nykyrin Pekkani piirsi kolmion laataston sisään sillä, että se kolmiolla niin kuin kannatetaan tämä laatasto. Ja sitten me muut sitä reposteltiin ja siitä syntyi aika äkkiä se delta-muoto. Hän esitteli sen homman ja todettiin, että okei, nyt jatko tarvitsee rahaa. Mä sanoin, hyvä, saat miljoonan. A new company Delta Tech is founded to build the Delta Beam. It is spearheaded by Jorma Chickling. By the 1990s, Teräs Peikko has 12,000 square meters of factory space. Its net sales reach 10 million euros, and the company employs 100 people. Operating only in the domestic market, the company faces the worst recession in post-war Finland. 93 oltiin ihan pohjalla, että 3 vuotta tultiin rajusti alaspäin ja yrityksen liiketoiminta supistui puoleen, henkilökuntaa lähti puolet pois. Markkinoista katosi 70%. Teräs Peikko survives the recession by a major reorganization and manages to stay profitable. Meanwhile, Raimo Lehtinen is appointed a new CEO. The domestic market is now considered too small for the company. Focus is turned to the international market. Vientitoiminnan ja kansainvälisen toiminnan aloittaminen millä tahansa uudella markkinalla niin aina johtaa siihen, että mennään kuolemanlaakson kautta. Ensiksi palaa rahaa ja siinä kestää 3-5 vuoteen ennen kuin päästään kannattavaksi. Ehkä merkittävin asia oli tämän pilariliitoksen, pulttiliitoksen kansainvälistäminen. Et kun lähdettiin Saksan markkinoita tutkimaan, niin tehtiin markkinaselvitys Saksassa.
lopputulos oli varsin murskaava. Peikkoa ei tunnettu, tuotetta ei tunnettu, sitä ei tarvittu. Ja meidän johtopäätös oli, että markkinat on täydelliset, että kukaan ei vielä pilarikenkiä Saksassa myy eikä maailmalla, että markkinat on auki. That is why know-how is recruited from European markets outside of Finland. The battle is not in the office. The battle is in the field. And that's the fact that out there you also can adapt what's going on. What's going on with your competitor, what's going on in the building branch. People need to use the old tools, go out and fight in the field for the orders. Build relationship with the customers, have the right product, the right price. Learn the guys to be active, build relationship, and then the success will come. 1997 perustettiin Saksaan ensimmäinen tytäryritys ja Saksa on tänä päivänä meidän suurin tytäryritys ja pilarikenkä on kaikille markkinoille, millä se on mennyt, niin siitä on tullut erittäin, erittäin suosittu ja hyvin menestyvä tuote. After the millennium shift, Teräs Peikko employs about 150 people, with net sales amounting to 24 million euros. At the time, the successful sister company Deltatech becomes a part of Teräs Peikko. Now the crucial process of succession is introduced in the family business founded by Jalo Paananen. Oli minusta aika ruveta katsomaan Peikon tulevaisuutta ja me perheen kanssa keskustellessa niin ymmärsimme. Ei ulkopuolinen palkattu työntekijä ota niitä riskejä, mitä perheyrittäjä voi ottaa. The Paananens focus their business on Teräs Peikko, and the name of the company is shortened to Peikko, meaning just troll. In 2005, Jalo Paananen's youngest son Topi joins the management of the company. He has gained his experience in the family's other businesses, while the elder son Elmar focuses on running the family's investments. Hence the different responsibilities between the two brothers are clearly defined. 2005, kun Topi tuli taloon, niin tapahtui sellainen muutos, että yrityksen suunta ei niinkään muuttunut, vaan muuttui vauhti. Eli kun omistaja oli mukana tekemässä, niin uskallettiin mennä kovempaan. Jos ajattelee esimerkiksi lukujen kautta, että meillä oli tehdas Suomessa ja meillä oli 4 pientä myyntitiimiä maailmalla 2005. Ja se oli tavallaan nähtävissä, että ei pelkästään se myyntitiimien perustaminen niin kuin sinne kohdemarkkinoille, vaan nähtiin myöskin se, että pitää myöskin tuotannollisia yksiköitä perustaa lähelle asiakkuuksia. Mutta myöskin vaatii aika kovaa pinnaa, että tehtiin paljon tappioita aluksi. Now it's completely different. Now we have 8 factories abroad. We are in 30 something countries in all continents. And also everything has developed a lot. Me ollaan viimeisenä vuosina muututtu eurooppalaisesta yrityksestä globaaliksi yritykseksi. Se on yritykselle valtavan pitkä taival, joka vaatii aikaa. Niin kuin tässäkin puhutaan 20 vuoden jaksosta siitä, että kotimarkkinoilla toimivasta yrityksestä kasvaa globaali. Peikko has always focused on making its customers' building processes faster, easier and safer. Key elements are growth, internationality and a strong focus on R&D. Asiakkaat on täysin olennaisia sen tuotekehityksen kannalta. Meillä on hyvin monta erilaista projektia tai sanotaanko tuotealoitusta, joka on tehty niin kuin asiakkaan vaatimusten. Lähtökohtana on ollut asiakkaan vaatimus, että hei, teidän täytyy tehdä tämmöinen nyt. Meillä on tämä ongelma, meidän täytyy ihan oikeasti tehdä. Ja näinhän Peikko sai jo aluksi synnynsä tätä kautta. Me tarjotaan suunnittelijoille työkaluja. Käytännössä ne on esimerkiksi 3D-komponentteja. Samoin on myös sitten nämä ohjelmat. Meillä on Peikko Designer, jonka avulla taas suunnittelija pystyy teknisesti valitsemaan sen parhaimman ratkaisun. No, Peikko on rohkea ja avoin ja nopea. Lyhyesti sanottuna.
Well, there is Peikko Spirit. At the beginning I thought this was some energy drink, but later I realized that it is true. It's some kind of brotherhood with people from many countries. The Peikko Spirit is a very open atmosphere. It's a very flat organization without any hierarchic barriers. That is very important, I would say. People really like to help each other cross border in wherever you are in the hierarchy or wherever you are in the system. And that is quite unique. Founded in a small countryside barn in 1965, Teräs Peikko has grown into the global Peikko Group. Today, the company operates in about 30 countries in Europe, Asia, North America and the Middle East. Its strong market position is a result of hard work and long-term focus. Peikon esimerkistä voi sanoa sen, että me ollaan aina uitu vähän vastavirtaan, että me ollaan niin kypsillä markkinoilla kyetty tekemään kasvavaa liiketoimintaa löytämällä uusia tuotteita, uusia ratkaisuja asiakkaille. Asiakkaiden edessä pitää olla nöyrä, pitää olla korvat höröllä, että se on ainoa tie menestykseen. Kyllä ne vahvuudet lähtee ihan siitä, että me kunnioitetaan luonnonvoimia ja ollaan tinkimättömiä siinä ja myöskin tinkimättömiä siinä valmistuksen laadussa. Että asiakkaat voi luottaa meidän tuotteisiin, se on se ihan ensimmäinen edellytys. Nämä jos me omaksumme ja sitten me etenemme pilkä silmäkulmassa eikä niin valtavan tämmöisellä paatoksella. Tämähän on elämäntapa, niin se pitää olla kaikilla muillekin. Onnistuminen on parempi, kun se tehdään hiukan elämäntapa.